Heipä hei kaikki SC2 katsojat, tästä lähtee taas uusi SC2 kommentointivideo, jossa vastakkain ovat oikealla alhaalla spavnaama violetti Terra nimeltään Hammerhead ja sitten vasemmalla ylhäällä spavnaama vihreä Zerkki nimeltään Rzi. Se on nyt Zi, vaikka Zi, okei Zi. Elikkä tämä herra Hammerhead, joka lähti tämän replayfilun paketin tai koko, en mä tiedä. Ilmeisesti tällä hetkellä aika paljon filuja, mutta mä en niistä kaikki kumminkaan videota tee. Joten hän pelaa ilmeisesti Timatti Liikaa Terran reissillä tai rodulla, joten voidaan odottaa jonkinlaista hyvää matsia, hyvää mikroomista, makroomista. Kaikenlaista nörttikieltä, mitä tässä voi puhuta. Nämä mapit on kumminkin ensi seasonissa, sanoo Zi. En tiedä, mitä nää, onko nää jotain kaveruksia, sitten joku kaveri peli, custom game, en tiedä. Peli kun peli, saavut käsittävää kyllä riittää. Zerkki Terran on aina yhtä mukava katsella. Ihan siitäkin syystä, että peli ei voi loppua nopeasti, jos tämä Terran ei tee mitään järjestettävää virhettä ja ei blokkaa tuota omaa ramppiansa tarpeeksi nopeasti. Kentästä mulla ei ole mitään tietoa, mutta näyttää, että kentän koko on todella pieni, joten russi etäisyys on kyllä todella pieni kanssa. Ja nämä choke pointit, choke rampit on todella pieniä, joten voisin kuvitella, että aika helposti pystyy murraamaan nämä kiinni ilman mitään ongelmaa. Spawnin puoli tulossahan normiaikoja, mitään kummallista russia ilmeisesti tulla tämä Z-pelaajalta. Overlordit heitti sitten joka puolen mappia. Ja samaan aikaan Hammerhead tekee erittäin sneaky supply depot hänen tämän Zin natural expalle, joten tuonne ei varmasti voida sitten ihan heti mennä tekemään expaa, joten se saattaa yleensä sekoittaa high level pelaajana tai serkkipelaajan peli. Ihan siitäkin syystä, että yleensä tämmöiset vähän tasokkaammat serkkipelaajat, ne hakee todella nopeita expaa, kun se tietää, että se on turvallista jotain rotuja vastaan, kuten Terrania. Niin yleensä mitään marinepussia tai russia sieltä ei kumminkaan tule, koska Zerkki pystyy niin nopeasti kumminkaan noista munista tekemään niitä Zerklingejä ja saman tien sitten ottaa senkin uhan pois. Hän on kumminkin saanut muurin pystyyn ja samalla on tulossa sitten Metabolic Boosti Zerkeli, joten Linko uppia tulossa. Ja he huomaavat samalla tämän yhden ainoan supply depot täällä menee sitten rakentamaan, mutta vihdoinkin hän ottaa sen supply depot pois sieltä ja menettää samalla SCV pois. Mutta siitä huolimatta hän pitkitti tämän Zin Natural Expan tekemistä. Ja mä luulen, että se säästää 300 mineraalia julkis siihen ja hän alkaa tekemään sitten Expaa vai ei alakaan, vaan tämä drone lähtee karkkuun ja tekee uuden Expan tänne. Olipas erittäin ratkaisu. Olipa erittäin hieno ratkaisu tehdä tänne expo, joka ei kyllä mun mielestä ole mikään kaikki älykkäin idea, nimittäin tämä choke pointin jälkeen, tämä rampin jälkeen, tämä Terra, mitä luultavammin kyllä tulee tätä kautta tämän Zerkin pase, joten tämä hatcheri, mitä luultavammin kyllä tulee spotattua jossain vaiheessa peliä. Ja uusi command centeri tulossa Hammerhead, joten hän tekee nopean expan, ja Terranella ei yleensä kyllä mun mielestä nähdä nopeaa expaa, muuta kuin nämä vähän paremmat pelaat yleensä, ne riskeeraa. Mä en tiedä miten se on, on täällä yksi tietysti Reaperi ja se SM, mikä spottaa sitten, se tietää, että siltä pitää nopeaa russia tuijota, niin kyllä varmaan hän sitten uskaltaa tehdä nopean expankin, mutta yleensä se on aika riskialtiosta kyllä expata Terneilla. Etenkin Serkkiä vastaan, kun Serkit pystyy nopeaa makroa, todella nopeaa makroa siihen suinkin osa. Kiitos tämän pörröisen kuningattaren, täällä ollaan kauhea letti, pitäisi käydä parturissa kyllä muutamaa kertaa nuo lonkerot tuolta sellaista ottaa pois, mutta hän ei tee ilmaisiksi töitä, hän munii niitä munia lisää tuohon hatcheri, joka nyt muuttuu kyllä leiriksi tällä hetkellä. Ja tämä yksi ainut Reaperi näkee tämän hatcherin, ja itse asiassa en mä tiedä, oliko Hammerhead jotain muuta tekemistä, koska nämä Zerklingit sitten tappavat tuon yhden Reaperin, joka olisi voinut hyvin lähdä karkuun, mutta sitä huolimatta hän saisi scout-informaatiota, tuossa on uusi base, ja se pitäisi kyllä nopeasti saada pois. Se on todella pelottavan lähellä, hän pystyi itse asiassa pistämään tuota creepiä vaikka tämän Hammerheadin baseen asti, ja se olisi kyllä aika paha juttu sen kannalta, koska Hammerhead, hän tämä Z pystyisi pitämään tämän Hammerheadin tuolla omalla rampillaan ja sen päädyssä, joten totta kai tankit sitten
puolustaisivat senkin uhan pois siitä, mutta saisi pidettyä kumminkin rampin yläpuolella omassa basessa, ettei pääsi kumminkaan expoa tekemään. Näyttää kumminkin siltä, että Orbital Command on tullut Command Centerin valmiiksi ja hän heittää oman exposa tuohon Natural Expa ja hän saa sitä myötä sitten exposa käyntiin. Mitä luultavimmin säästää energiaa muleihin, että pystyy saada sitten saman tien ekonomian käyntiin. Ja ihan niin kuin yleensäkin kaikki teranit tekee. Sieltä Orbital Commandista heitettiin yksi ainut mule tuonne pelikentälle, joka kerää kyllä aika lailla noita mineraaleja. Kun samaan aikaan Z sitten jatkaa tätä speedlingien tekoa. Saa nyt speedlingeistä, kun nää on saanut noin siivet selkäänsä, niin ne on nyt nopeita linkoja. Itse tykkäsin kyllä... Ai, miten nättiä peliä Ziltä sen puoleen, että tätä ei moni serkki pelaa itse asiassa. Ne eivät tajua käyttää, eli Overlordien tätä creepin spämmäämistä niin sanotusti. Skanni juuri lensi Hammerheadiltä tämän Zin base, ja hän ei itse asiassa huomannut, vai huomasiko? Ei huomannut. Tämä Spire on täällä Yven Overlordin creepin takia pystyssä. Ja itse asiassa täällä on toinen Overlordi täällä saarella spämmämässä creepiä, joten Hammerheadin pitäisi ekaan tappaa tämä Overlordi ennen kuin hän haluaa sinne uutta basea tehdä, koska creepin päälle ei tuota commandittereä pysty heittämään. Yksi Overseer katsoo tätä basea, tai expaa anteeksi, joten mappikontrolli on kanssa Zin puolella. Kun saman aikaan Zin kauhealää linkoa tulee Hammerheadin baseen ja nämä SCVt saavat kyllä tuta kohtalossa saman tien. Ja mitä luultamme Hammerheadin nostaa tämän Orbital Commandin tästä ylös, ellei tämä... Kyllähän nostaa ylös. Ihan niinku olisin tehnyt itsekin. Ja nämä lingot sitten lähtevät karkuun. Varmasti tyytyväisiä itseensä, kun saavat tuhottua kaikki nämä SCVt, jopa sen yhden mule, joka siinä pyöri. Mutta uusi mule tulee taivaasta ja lisää mineraaleja Hammerheadille tämän johdosta. Hyvää peliä Ziltä sen puoleen, että hän sai pientä härninkiä aikaiseksi ja serkit on kuin luotuaseen. Ne on luotuaseen pikkuhärnäämiseen ja muuta olisikin sun muut, niin ne pystyy lentämään tuolla niin nopeasti kuin sunkin mahdollista härnäämään vihun vörkkereitä ja työntekijöitä. Etenkin kun hän huomaa, että täällä ei ole yhtään missä turettia ja tämä Spire on vieläkin pystyssä. Ja tuo Overlord itse asiassa jatkaa tota creepin spämmimistä tohon, koska muuten se creepi lähti sieltä pois, koska siellä ei ole tuota creep-tuumoria, joka pitää sitä pystyssä. Oi, Hammerhead kävi tutkimassa rampilla, onko se mitään kummallista, ja onhan siellä. Kun samaan aikaan muutama ainut mutaliski on tullut pelikentälle, ja tämä on se tilanne, mitä sä haluat jokaisessa pelissä Terrania vastaan. Sä haluat härnätä sitä niin paljon kuin mahdollista. Sä haluat, että se ei saa muutamaa expaa käyntiin niin hyvin kuin se pystyisi saada. Ja mitä luultavammin sitten silläkin on se tarkoitus. Tosin mä en ole aivan samaa mieltä hänen unit-kombinaatiosta, joka on pelkkää linkoja ja saman tien muutama mutaliski. Saisi kyllä spämmätä lisää jonkinlaista maayksikköä, koska mutaliskit ei varmaan tuollaista palloa vastaan kyllä pysty millään pärjäämään. Ja samaan aikaan nämä mutaliskit saavat kaikki 1-2 ainut SCVtä jäi henkiin aivan surkealla HP:llä tosin, mutta jääpä henkiin kumminkin. Ja samaan aikaan tämä Marine Marauder pallo pushi tulee tämän Zin expaan ja nämä lingot suorastaan raiskaavat nämä Marine Marauderit ainakin muutamakin sekunniksi, koska ikävä kyllä nämä stimmatut, muistakaa, nyt se on kerrankin stimmatut Marinet ja Marauderit hoitavat tämän hatcherin pois alta. Tässä huomaa, miten suuri, mahtava ero on stimmattujen ja normien välillä. Se on todella erikoista, että monet Marine-pelaajat ei stimmaa yksiköitä, ja mä oon ollut siitä niinku suorastaan raapinut päätä, että miksei näin tee. Vaikka tässä ei ole medväkkejä tässä armeassa ollenkaan, näette kumminkin tuon tehokkuuden, mitä ne tommonen pallo saa aikaisessa, kun heitä stimmaa. En oo kyllä pitkää aikaa MM ollut vastassa. Tarkoittaako MM sitten Marine Marauderia? Enpä tiedä. En oo niin nöyrtti, että tietäisin näistä lyhennyksestä yhtään mitään vielä. Mut tää on kyllä nätti piilotus tänne niinku pasen oikeeseen kulmaan, koska kun sä skannaat pasen, sä totta kai näet creepin ja sen rajan. Tai
totta kai riippuu siitä, mitä paljon kriippi on levitetty, mutta yleensä se rajan näkee. Ja Painlin nesti on tulossa, joten voimme nähdä sitten linkujen muuttuvan Painlingiksi. Ja se olisi kyllä kauhea takaisku tälle armeijalle, jos muutama Painlingi pääsisi tuohon keskelle ja räjäyttäisi koko armeijan Tuuson nuuskaksi. Näyttää siltä, että nämä lingot... No nyt taisi kyllä itse asiassa nähdä toi. Näkee kriipi, mutta ei näe kumminkaan tuota Spirea tuolla ylhäällä. Ja Hämmerhead vihdoinkin nousee Lean, tai Lean kuin Z, mikä onkaan hänen paseensa. Nämä lingot hyökkäävät sitten Marauderin kimppuun, mutta eivät saa yhtään mitään aikaiseksi. Yllätys, yllätys. Ja he näkevät, ettei täällä ole yhtään mitään, joten muutama hassu mutaliski tulee pelikentälle ja stimmatut marineet ja maradet hyökkäävät koko Hatcherin kimppuun. Tämä Queeni kyllä tippuu alta aikaa yksikö ja nämä. Hän joutuu vetämään koko dronelainin pois tota linjastaan ja... Ja muutama hassu peilingi tulee koko ryhmän iskuun, mutta kerkeämme kaikki nämä hormejan paskat kuolevat tämän johdossa. Mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta nämä peilingit yllättivät täysin Hammerheadin ja koko armeijan, joten tämä pallo tuhoutui kertaheitolla. Yllättävä käänne tuolle hyökkäykselle, jossa olisi voinut koko leiri mennä ajan tasalle ja tuhoutua saman tien. Ja tämä antaa sitten lisää aikaa Zille vastahyökkäykselle ja tämä Workeri tuhoutui ja tämä paraksi ei saatu valmiiksi sitä kumman syystä, joten en tajua. Kumpi tässä on nytten eillä? Onko tämä Hammerhead vai sitten Z? Z on kyllä sen puolen huonossa asemissa. Hänellä ei ole kahta peissiä. Ja hän lähti pelistä pois. Mä en kyllä tiedä sitten, miksi nämä tapahtui. No, ilmeisesti hän tiesi, että tästä pelistä ei enää enempää tule. Tai ole tulossa, koska Hammerhead kumminkin, hän on kaksi peissiä. Jossa toisessa kaasua ollenkaan, en tiedä minkä takia näin on tehty, mutta sitä huolimatta, niin mitä luultavasti Marine kumminkin, tai tämä Terran olisi pystynyt sitten palloamaan ja makroamaan paljon nopeammin kuin tuo Serkki ja sitä myötä sitten voittanut peli, mutta loistava käänne ja idea tuo Painlingin boosti tuohon koko armeijan keskelle, se mitä räjäytti koko, no ei nyt ihan kokonaan, mutta aika lähelle kaikki ne Maraudet ja Marinet siitä pallosta pois ja todella nopea ajattelua Ziltä. Ja sitä myötä sitten totta kai se armeija tuhoutui aika nätin näköisesti. Hyvä peli ja tämä on ilmeisesti, en tiedä oliko tämä siis yhtenäinen timanttiliikan peli, mutta ainakin tämä kaveri on timanttiliikassa, joten hyi olkoon Hammerheadi. Olisit voinut pelata paremmin kyllä tämänkin pelin, no ei voi arvostella. Hyvä peli oli. Hyvin pelattu, hyvin otettu Hatcherin pois, Kaikki counterasit kyllä nätisti ja tämä SCB on piilotettu puska ilmeisesti. Onko hän oikeasti käytössä tuossa? Ei, koska tuossa on linko. Mä mietin jo, että eihän tuosta alhaalta voi tuota selnäkatauria ottaa, niin tuo SCB hengaili vaan siinä alhaalla. Joten höpinät siksi ja jatketaan seuraavassa matseissa. Se on moro.